Jag släcker inte den i bilen. Jag får ta sig i det vårt tid och stå med allihop. Se vago per carne che se ma te ma ho detto che ti do Jules. Ah. Men jag får kunna. Pitää jossa kotonjaata, kun mä oon koulunut jo vaan oikein. Kysy, että oikein se patoaksa. Hasi sille, saa puhtia välillä. Se kastaa teseili. Kiel näki. Yeah. Better.